Nimi on Dana Leskinen, on 19-vuotias ja pelipaikka on hyökkäjä. No, mä aloitin 7-vuotiaana Grankola IFK:ssa tyttöjen kanssa. Sitten siitä jatkui sitten saman seuran poikajoukkueeseen. Pelasin siellä vuoden. Sitten siitä siirryn sitten Hongaan 12-vuotiaana about. Pelasin noin 4-5 vuotta ennen kuin sitten siirryn ulkomaille ekaa kertaa sitten niin Hoffenheimiin. Siellä olin 2017-2019. Sitten sitä sen jälkeen siirryn takaisin Honkaan liigajengin mukaan. Pelasin siinä 2 kautta ja nyt on eka kausi Oulun Unitedin mukana. Kaikenlaista on koettu tässä lyhyenä uralla ja tietenkin junnumaan joukkueessa on tullut kaikenlaisia hienoja muistoja, uusia ystäviä ja kokemuksia ympäri maailmaa, kisoja ja MM-kisat muun muassa tuolla Uruguayssa ja EM-kisoja. Sitten tietenkin, että on päässyt pelaamaan ulkomailla jo niin nuorena, ollut tosi hyvä jo kokemus, että auttaa tosi paljon tulevaisuuttakin, että minkä näköistä se homma on ja en malta odottaa, mitä tulee tulevaisuudessakin. Jalkapallo on kyllä tosi iso osa mun elämää ja olen satsannut ja tehnyt valintoja sen puolesta nyt tässä lähes koko ikäni, mutta en ole kyllä katunut yhtään mitään, että on kyllä sydämessä tämä laji. Että, niin. Se oli 2017 PM-turnauksissa Islantia vastaan, niin mullahan meni alku siitä junnumaan joukkueesta ohi, kun mulla oli iso loukkaantuminen tossa. Polvessa oli risti sitä mennyt, niin se tietenkin harmitti tosi paljon silloin, että olin mä tosi odottavainen siihen peliin ja oli tosi siistiä päästä pelaamaan. Mä en ole mikään semmoinen ylijännittäjä, niin menin vaan tosi hyvällä itseluottamuksella pelaa. Oli tosi kiva pelata. Mä tykkään tehdä, voisi sanoa vähän kaikenlaista. Mä tykkään soittaa pianoa, laulella, piirtää ja tietenkin nähdä kavereita, mutta sitten tykkään tietenkin omasta rauhasta ja leffasta, niin myös ihan kivoja. Mä oon tosi sosiaalinen, tykkään tutustua uusiin ihmisiin ja sitten mä oon mielestäni tosi rohkea, uskallan tehdä asioita ja luotan itteeni ja uskallan olla oma itteni ja tykkään tehdä kaikkea luovaa, niin voisin sanoa, että olen myös luova. Mä nuorempana harrastin taitoluistelua kauan ja siinä piti sitten tehdä valinta jalkapallon ja sen välillä. Ja sitten kun mä lopetin luistelun siinä, niin mä pelasin vuoden lätkää poikien kanssa. Ja sitten vasta niin kun siirryin kokonaan jalkapallon pariin. Eli niitä molempia tykkään tehdä, että tykkään luistella tosi paljon talvisin ja kaikki muutkin lajit käy tosi hyvin. Varmaan harrastaisin jotain muuta lajia, varmaan sitä taitoluistelua. Se on tosi sitoutunut silloin myös nuorena siihen. Et varmaan sitä nyt tässä tekisi, jos ei jalkapalloa tai sitten musiikkia tai jotain muuta. Et musiikista myös tykkään tosi paljon, kun äiti myös on laulaja, niin on jäänyt paljon siitä. Miten sanotaan? Yleisurheiluisin? Ei, en voi sanoa. Mut niin, olisin yleisurheilija ja varmaan opiskelisin samaa, mitä nytkin opiskelen. Ja